spring is coming. Terve kaikille! Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa taas uudelle videolle. Jos sä oot ihan uusi täällä, niin mä oon Laura ja mä teen näitä videoita joka keskiviikko ja sunnuntai. Tää viikko on ollut tosi raskas. Me ollaan oltu jotenkin aivan älyttömän väsyneitä ja me ollaan huomenna lähdössä sinne Pyhätunturille ja meidän auto ei edelleenkään ole kunnossa. Niin tosi kiva. Vähän on semmonen, että no... Kai me nyt uskallettaa sinne ajaa, kun kyllähän Sami on pakko ajaa töihinkin. Mutta jotenkin on vähän semmonen, niin kuin mietityttää se homma. Ja en mä tiedä, miten tällä viikolla on tuntunut jotenkin tosi raskaalle. Kaikki työpäivät on niin kuin, ollut ihan normaaleja. No aivan niin kuin kaikki muutkin työpäivät aina ennenkin, mutta jotenkin on vaan ollut paljon raskaampaa tällä viikolla. Mä oon opetellut tällä viikolla uutta semmoista laadunvarmistushommaa, joka on kädelle aikamoinen homma, niin se on sitten jotenkin pyörinyt mulla vähän ajatuksissa ja en tiedä. Mutta kuitenkin on ollut hyvä viikko, on ollut paljon mukavia juttuja töissä, onnistumisia ja muutenkin täällä kotona on ollut kiva olla, kun on pystynyt tuulettaa vähän enemmän. Ja nytkin mukaan pitäisi olla joku 26 ja on niinku vähän semmonen niinku nihkeä olo, mutta toki aurinko ei paista, että se varmaan tietenkin tekee sen, että ei ole niin kuuma. Mutta joo. Se mun paketti, mä sanoin, että mä tilasin niitä pimple patcheja, niin se tuli. Niin en ole niitä vielä päässyt kokeilemaan, mutta aion niitä kohta kokeilla. Mun kameran valo alkoi hyvin, tai siis akun valo alkoi hyvin vakavasti piipaamaan punaisena, joten keskeytämme hetkeksi tähän ja jatkamme kohta. Okei. Miten mä näytän jotenkin niin semmoiselta, aivan niin kuin mä olisin jotenkin aivan tuhannen tärähtänyt. Ja sain akun vaihdettua, joten crisis averted. Niin mitä mä olin selittämässä? Kuka sen muistaa enää? Työpäivä, Pyhätunturi, jotakin muuta. Ei mitään muistikuva. En mä muista enää yhtään mitään. Niin joo, nyt mä muistankin. Niin, se tuli se, minkä mä tilasin sen paketin koko pandalta, niin siinä oli niitä pimple patcheja. Sitten oli tuo Elemixen Pro Collagen Cleansing Balm. Ja sitten mä tilasin vielä semmosen violettishampoon, tai niinku hopeashampoon. Ja en ole vielä päässyt kokeilemaan niitä pimple patcheja, koska mulla ei nyt tällä hetkellä mitään isompaa pimppulia ole. Mutta mä ajattelin, että ylipäätään jos joku sellainen tulee, niin se on sinne maskin alle varmasti tosi hyvä, että se iho ei pääse sitten hankaamaan sitä maskia vasten. Joten mä nyt haluan sanoa, että mä toivon, että mä pääsen niitä kokeilemaan, koska mä en halua finnejä. Mutta jossakin vaiheessa varmaan semmoinen joku tulee niin. Jos mulle ei tuu, niin sitten mä aion Samille antaa kokeiltavaksi. Mut joo.
mä kerron tuosta elemiksestä vähän myöhemmin. Mä en ole sitä vielä kerennyt testaamaan, vaan vähän haistellut. Tänään kuitenkin päivän agendalistalla on pakkaaminen ja asioiden sillain niinku mun pitää katsoa, mitä mä otan mukaan, mitä me otetaan mukaan. Sami ei vielä tullut kotiin. Ja laittaa sillä lailla asiat valmiiksi, että huomenna ollaan sitten valmiita lähteä, kun se tulee töistä. Mä oon nyt osaksi pakannut. Osa tavaroista on semmoisia, mitä mä en voi vielä pakata, että mä pakkaan ne sitten huomenna. Mä onneksi pääsen jo aika aikaisin töistä, niin mä kerkeän sitten huomenna tehdä niitä juttuja. Joo, tää päivä oli vähän tämmönen erikoinen. Meillä tosiaan auton kanssa nyt ollut vähän ongelmia. Ja valitettavasti ne ongelmat ei nyt lopukaan tähän. Niin vähän sillai hermostuttaa ja ärsyttää pikkusen ne autoasiat ja toivois, että sais sen kuntoon, niin olisi aina sitten Samillakin turvallisempi mennä anteeksi töihin. Te etten voi haistaa, mutta musta tuntuu, että joku grillaa jossakin. Tuoksuu hyvälle. Mä ajattelin tästä teille vähän sanoa pari sanaa. Mä en ole vieläkään tätä siis kokeillut. Mä oon haistanut tätä ja jos muistatte siitä mun Rose Collagen balmista, niin näihin tulee tämä piskuinen pyyhe mukaan. Tässä on tuo. Ja näitä voi käyttää ihan niin kuin meikin poistoon ja sitten voi käyttää vaikka naamiona. Ja mä ajattelin, että sori, että kun mä tässä lattialla istun, mä en tiedä miksi täällä lattialla on paljon helpompi kuvata. Monesti jos mä istun tuossa sohvalla, niin mä koen sen jotenkin tosi virallisena tilanteena ja semmosena, että mun täytyy kauheasti niinku olla. Ja sitten kun mä oon täällä lattialla, mä voin olla vaan täällä jotenkin se tuntuu paljon niinku rennomalta. Mut joo, mähän tätä vähän on siis haistellut. Eli tää on tämän näköinen täältä sisään. Ja mä sanon nyt ihan rehellisesti. Haju ei mua hurmaa. Mä en osaa sanoa, mille tämä tuoksuu, mutta mulla tulee joku lapsuuden juttu tästä mieleen. Ehkä joku, niin kuin jotenkin mulla tulee joku pihka. Tai joku koivu, joku tämän tyyppinen juttu.
Ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin mä tykkään enemmän siitä rose collagenista. Koska se tuoksuu ruusuille, niin se on jotenkin paljon kauniimpi haju. Mutta mä ajattelin kuitenkin, että mä tässä... Oho! Tuli ihan tämmöstä, näettekö? Tämmöstä... Mä jotenkin... Mä en tiedä, miksi mä ajattelin, että tois jotenkin koveempaa. Mutta eihän tää nyt tietenkään ooko. Tarkoitus. Ihan niinku tää haju vähän muuttus, kun mä laitoin tätä kasvoille. Tästä tuli muuten mieleen, että mä en pakannu vielä mitään koruja itselle mukaan, että pitää ottaa muutama korvismatka. Mutta joo. Mutta siis tää on jotenkin tämä koostumus. Mä en... Voi että kun mä voisin osata selittää asioita paremmin, niin mä olisin hirveän tyytyväinen. Mutta tää on tosi semmonen, kun tätä laittaa iholle. Niin... Tää niinku sulaa. Sori, ulkoa tuli joku ötökkä. Tää siis sulaa oikeesti tähän iholle. Tää on aivan siis... Tää on jotenkin vaan niin ihanaa tässä iholla. Tämmöstä... Tää ei oo niinku öljyä, mutta tää on kuitenkin tämmönen jotenkin aivan siis mahtava. Mahtava. Mitä muuten ootte tykännyt meidän matosta? Ootteko huomannut, että se on ollut erinäköinen? Mä nimittäin yksi päivä ärsyynnyin, koska se matto on ihan hirveen likainen ja mulla rupesi ärsyttää, niin mä käänsin tän meidän olohuoneen maton. Tää on tältä puolelta paljon siistimpi. Ja mun täytyy sanoa itse asiassa, että tää on jotenkin paljon mukavempikin tämä puoli. Kuitenkin, loppujen lopuksi. Mä en ole ikinä tästä puolesta tykännyt, enkä mä halunnut tätä oikeastaan niin käyttää ollenkaan. Mutta tuota... Jotenkin tää on ollut nyt aika kiva. Me ollaan Samin kanssa tästä tykätty ja... Se on kehunut tätä itse asiassa aika paljon. Joo, nyt tää on mun tässä naamalla. Niin joo, sen mä aikoin sanoa, että tää on oikeesti siis tosiaan sillain niinku aika kallis. Tässä on 100... Sata grammaa. Siis mun mielestä tässä piti olla 105 grammaa. En mä nyt olla 5 grammasta niuhottaa, mutta I'm just saying. Niin tuota... Tää maksaa 50. 47 euroa muistaakseni. Onko tää, oliko tää jopa enemmän? Taas alkoi satamaan. Sami raukka, kun se on lähtenyt kävelleen kauppaan. Sillä on muutenkin ollut tänään niin huono päivä, kun se on sitä autoa laittanut. Se on niin väsynyt ollut, voi et. No kuitenkin, tuo maksaa jotakin 50-50 välille. Ja tota, niin se on kallis. Että, mutta mä sanoisin kuitenkin, että tämä on hintansa väärti. Tää on tosi iso tämä purkki ja tätä ei niinku tarvi. Mä laitoin tuon verran kasvoille. Mä nyt laitoin ehkä vähän liikaa, että ei tarvi näinkään paljon laittaa. Että ihan semmonen muutama tippa passaapi. Mutta mä silti sanoisin, että se rose olisi parempi hajunen. Tämä ei oo kovin kiva. Joo. Hei. Lopetetaan tähän, koska mä oon taas hölöttänyt tässä melkein 10 minuuttia ja se ei oo järkevää. Niin tota, kiva, että oot tullut katsoa tätä videota. Mä oon tosi onnellinen teistä joka ikisestä, joka siellä ruudun takana on. Ja tuota, mä toivon, että me nähdään taas uudestaan ja näinpä se on. Ja toivotaan, että meillä on oikein mukava pyhätunturin reissu ja te saatte sitten nähdä, miten meillä menee. Hei hei!